Moi! Hyvä, kello on 1:15 ja mä heräsin joku pari tuntia sitten, sit mä vaan puin ja söin. Ja tälleen, että mä oon lähdössä syömään yhteen semmoseen kartanoon tai semmoseen tällä kerralla. Ja aika välittökö, että mun silmästä, siellä on tulehdus aika varmasti. Tai niinku, me ei ole käyty lääkärissä, mutta musta tuntuu, että se on tulehdus. Mun se sinne sattuu ja välleen. Mutta niin, mä voisin näyttää mun päivän osu. Eli tällainen niinku farkkuasia, että se niinku on täältä tälleen auki täältä selästä ja sitten tällainen keltainen toppi juttu. Ja mulla on pistänyt amppari, mutta mä en edes huomaa, että se pisti mua, niin se oli creepy. Kun mulla niinku tuli tänne varmaan silloin, kun oltiin Alinankaan uimassa, niin sinne tuli pistos. Tai sellainen, mä huomasin sen seuraavan päivänä, kun se oli sellainen punainen tulehtunut asia. Ja mä sain ennen tietää, että se oli amppari. Mut se ei sattunut. Ei niitä tarvitse pelätä. Ja tää mun silmä on kyllä aika pelottavan näköinen. Voisin mä laittaa silmätippoja. Ja mulla on sanottu, tai mun äiti sanoi, että se on kyynelkanavassa. Aika varmasti se mun lähdys. Joten jee. Sos? Me just tultiin siis tosiaan kotiin sieltä. Me oltiin syömässä. Ja sitten niinku siellä oli eläimiä tai kaikkea tosi kivaa. Ja kello on nyt 3:50. Ja vielä tulee meidän tunnin päästä. Miten on siis mun iskan synttärit? Mun mummi ja ukki tosiaan tuli meille. Mä en jaksa nousta, mun pää kipeä. Ja joo. Hyvin menee. Kello on nyt 3:28. Että on tässä hetken ollut täällä mun huoneessa yksikseen. Nyt menen snappiin. Mä tulin nyt tosiaan ulos.